uutiset. Nyt uusia Suomessa. Tule vain sisään, Alfred. Tule sisään, Alfred. Tule sisään, Alfred. Ja poliisi on poliisi. Niin. 5 autoja jäi kiinni matkapuhelimeen. Liikenteessä on jalankulkija ja autoilija. Muu liikenne on kiellettyä. Poliisi tutkii jälleen Sotkan toimintaa. Poliisille on tehty tutkintapyyntö ulos Teresta Sotkan alueelta. Enhän mä nyt tosissani. Pekkarinen. Savas. Neuvostoliitossa juhlitaan juhlaan. Se nyt näyttää. Pääsy.